Mä surffaan interwebis. Mä päivitän status Facebookis ja kattelen kuvia. Sädetikku ja sateenvarjo. Tämä on ihan renno. Mitä enemmän se jännittää sitä, se on Mä en sormiksi. Jaha, siihen jää meikäläisen nahkaalista. Mitäs mieltä Sartiko? Ruokapaikan paras pöytä. Kyllähän pistää hiljaiseksi. Harvoin mistä katteli pöydän. Kaverin kanssa pääsee näin hyvään pöytään. Se katteli vähän jenkkimenua ja Bruunia veti ässä hiasta. et ollaanko myö kyllästynyt tällaiseen? Ei. Ootko laittanut tällä reissulla? Tuokas löysälle meidän. Tuo sun mohitto, ei toi on mohitto, kyllä pöydällä. Ei toi on kynttilä, mitä se pöydällä. Ja mä kysyn, onko kansia nyt vapaa? Minne saa mennä? Enkä ihmettele. Ai öty. Kalsareita, sukkia, mopoita, varusteita, ihan mitä